Hei ystävät, teen tämän videon näyttääkseni teille, miten useita Monastrell-kokoelman yksiköitä yhdistetään. Asetamme alustan pinnalle lattialle. Siinä on nämä 6 tukea. Ne ovat kuin säädettäviä jalkoja ja teidän tulee varmistaa, että kaikki koskettavat lattiaa ja ovat tasapainossa. Alustan mukana tulee avain. Allen-avain auttaa teitä säätämään jalkoja niin, että ne kaikki koskettavat lattiaa ja alusta pysyy täysin tasapainossa. Asetatte myös nämä pienet metallisylinterit, jotka tulee pienessä pussissa. Ne asetetaan niihin reikiin, jotka on jo valmiiksi porattu puuhun. Tässä puussa on nämä syvennykset, jotta moduulit sopivat nyt sen päälle. Otetaanpa yksi moduuli. Meillä on toinen. Siinä se on. Nyt ottaisimme tämän osan, joka on yhdistävä lauta, ja se tulee yhdistämään alhaalla olevan kalusteen, eli alhaalla olevan moduulin yläpuolella olevaan moduuliin. Kuten näette tässä kalusteessa, teidän täytyy myös asettaa nuo metallisylinterit, jotta tämä päälle asetettava osa asettuu myös paikoilleen. On tärkeää, että asetatte sen takareunan tasolle. Hyvä, luulen, että se on siinä täydellistä. Nyt otamme toisen, jonka asetamme toisen muotin päälle. Ja asetamme sen siihen niin, että se on takareunan tasolla täydellistä. Ja nyt ottaisimme toisen yksikön. Ja asettaisimme sen ylös. Hyvä, siinä se on täydellisesti. Ja toisen, jonka asettaisimme tähän, no tämähän onnistui hyvin. Nyt seuraavaksi laittaisimme kannen, jotta kaikki pysyy yhdessä. Kansi, joka myös liitetään kokonaisuuteen. Tässä kannessa on myös samat urat, jotta moduulit sopivat siihen. Tässä kääntäisimme sen ympäri, koska tämä osa tulee alaspäin. Ja asettaisimme sen päälle. Varmistamme myös, että se on linjassa takareunan kanssa. Ja nyt se on paikoillaan. Kuten näette, se on täydellinen, ei liiku eikä kaadu. No se oli vitsi. Kyllä se pysyy vakaasti. Ja kaikki 4 moduulia ovat täysin yhdistettyinä. Koska tämä tulee aina seinän viereen, voitte halutessanne kiinnittää sen myös ylhäältä kulmaraudoilla seinään. Silloin se on tietysti vieläkin turvallisempi. Ja sitten meille jääkin enää täyttää se lempiviinipulloillamme, maistella niitä ja nauttia siitä ja moikka!